olen Frédéric Chopin, sävelsin paljon kauniita pianoteoksia. Jouduin pakenemaan kotimaastani Puolasta, Ranskaan, jossa kuolin, menehdyin tuberkuloosiin hyvin nuorena. Synnyin Puolassa lähellä Varsovaa vuonna 1810. Äitini opetti minulle pianosoittoa ja opin niin hyvin, että esiinnyin pianistina jo 5-vuotiaana. Samoihin aikoihin syntyivät ensimmäiset sävellykseni. Rakastin Puolaa ja puolalaisia kansanlauluja ja tansseja, mutta päätin kuitenkin lähteä kokeilemaan kykyjeni maailmalle. 21-vuotiaana muutin Pariisiin ja menestyin siellä loistavasti. Sävelsin lähes yksinomaan pianolle. Valssejani, polonneesejani, masurkkojani ja muita pianokappaleitani soitetaan ja rakastetaan joka puolella maailmaa. Sävellyksiini olen usein kätkenyt puolalaisia tunteita. Sairastuin vakavasti jo vuonna 1848, enkä enää jaksanut elää. Minut haudattiin Pariisiin, mutta toivomuksestani sydäntäni säilytetään Varsovan Pyhän Ristin kirkossa.